siinä on toinenkin kone. Mikähän se on, joka tulee vastaan nyt sinne? En nähnyt. Tai Toinen siis iso näin, mutta en nähnyt tämä mikä. Nyt kaksi bittiä on, kaksi bittiä on. Se toinen on vielä kaukana. Joo, me on vielä tämä... Joo, me on täällä tämä yhden kanssa taistelussa. Joo, ammun, ammun hyvät osumat siihen. Joo, nyt tuli toinen. Kutosessa on, onko se sinä? En oo. Vähän vasen nousu kartta ylös. Jonkun perässä. Ampuu. Ei oo mulla. Oh, oli mulla joku. Oliko? Oli. Joo. En pääse siihen jeesaan vielä. Mulla on mullakin jos pitti. Joo, joo. Nyt otetaan irti tästä. Nyt. Ei oteta perkele irti. Nyt katsotaan tämä. Mutta satana vekku, nyt ei oteta irti. Joo, ja tuli toinenkin. Noni, minä ammun ne molemmat saatana lähettäen. Ammun. Ei, me saatiin se alas yksi. Tässähän on nyt konetta, niin saatana. Mulla on käsitystä teikäläisestä. Mulla on suuntaa vissi etelä. Eikö pohjo, en minä tiedä. Aurinkoa kohti. Aha. Oikealle kaaran. Spitti edessäin. Spitti tuli siihen. Mä pääsin kohta siihen. Mulla on aivan jumalattomia ongelmia tämän trackien rekkas. Hei, mie vetää mä ylös alhaalla. Yksi kone me takana tippuu sulle. Vihu, vihu, vihu. Oikealle päin mahdollisesti. Niin. Jos sä meet pilve ohitte nytten, niin... Joo, älä väliin liian pystä. Oikealle. Joo, silloin kova ajo, mutta minä pääsen siihen kyllä.
summa tämän kanssa on tämä kymmenen summa juttu. Helvetti. Täällä on toinen. Oota, mene. Ei oo, sä oot saa ulokas pyörinyt tänne. Mä oon sama, elikkä se kaa. Joo. Ei vittu koko maailma. Satana. Pinnosa, joo. Kaksi konetta takana, luja vauhti, kello 8. Oikean karron kautta metan sinne. Tulee lujaasti, tosi lujaasti tulee. Ammukko siihen. Kommunikaatio. Ammuit. Kävit kuittaamassa, veit ylös. Kuitti. Siinä on 4 koneita. Hyvä. Kyllä. Eikä täällä yksi mersu on täällä. Ei ollut mersu, perkele. Britanniaan päin. Mie pyörin sen toisen kanssa tässä. Mie pyörin tämän kanssa tänne oikeaan kaartaan. Missä sinä olet tulossa? Okei, no mie lähden vetämään tuonne aurinkaan kohti. Kello on 6.20. Tämmönen ihan tilastotieto tähän tulee. Samalla kuin tossa. Nyt mennään nyt tuossa. Se on hirveän taistelun. Thank you.
Mikä suunta? Onko sama suunta vielä? Aurinkoa kohti. Vapaa. Koitti, koitti. Mulla nimittäin on tuolla... Spitillä on heikot energiat nyt tossa. Misäs siellä, minkälainen rypäilmä siellä on? Siinä on... Joo. Menipä läheltä. Meni. Jonkun kanssa, ei minun kanssa, mutta... Minne se spitti pyörää? Aa, se vetää tuonne. Sillä kyllä motti kyllä kohta pyytyy. Ei mitään armoa, perkele. Joo, nyt sillä pyyti motti. Jes. Mennäänkö irti? No, mulla on vielä pateja jäljellä, että jos joku haluaa vielä tulla haastaa, niin... Vittu, me aletaan asua. No niinhän me aletaankin. Mehän tapetaan kaikki saatana ja tuota niin, ja niiden sukulaiset. Vittu, vetää ne kolmella pistelit juttasi. Siinä se kone vielä on. Kunnon tömpsäys. Mahtavaa peliä, se on paljon parempi kuin mikki. Oi et. Kiitos.